No niin, nyt tallenne käy myös. Eli hyvää päivää, mun nimi on, on Petri. Ja mä vähän pikkusen plärään teille tuota Trone-infoa. Eli nyt eletään vuotta 2024 ja tuossa Trone-lainsäädännössä on ollut tämmöisiä väliaikaisia määräyksiä ja siirtymäaikoja. Ja nyt voidaan lähteä puhtaalta pöydältä. Ei ole mitään siirtymäaikoja eikä tuota, mitään poikkeuksia, mitkä vahvistaa säännön. No ehkä, ehkä niitä riittää, kun mennään vähän syvemmälle. Mutta lähtökohtaisesti kaikilla sama pelisäännöt. Eli aikaisemmin moni varmaan muistaa, joka on aktiivisesti harrastanut, niin oli sellainen lainsäädäntö kuin OPS M1-32 ja se eritteli harrastajat ja ammattilaiset, että niillä oli vähän eri velvollisuuksia ja oikeuksia. Nyt ei tässä uudessa lainsäädännössä ole semmoista, vaan niin harrastaja kuin ammattilainen on lähtökohtaisesti samalla viivalla. Ja kun se dronella lähtee lennättelemään, niin lähtökohtaisesti tuommoinen suositus on avoin kategoria. Eli jos inhoa byrokratiaa ei kiinnosta maksaa byrokratiasta, luvista, kaikesta, niin avoin byrokratia on se helppo tapa lähteä lennättämään droneja. Ja vaikka trafikomia on kovasti moitittu, niin mun mielestä niillä on aika hyvät nämä sivut. Täällä on heti kun mennään tänne avoimeen kategoriaan, niin tuolla on testi esimerkiksi, että missä voi lennättää ja mitä voi lennättää. Että jos on nyt justiin kerrannut näitä viimeisimpiä määräyksiä ja säännöksiä, niin tuolla voi testata, että mitä sillä mun laitteella nyt voikaa, voikaa enää tehdä. Mutta jos nyt ihan uutena noviisina lähti tronin kanssa touhuamaan, niin hyvänä muistisääntönä, että kaikkien yli 2,5 grammaa painavien tai kamerallisia troneja käyttäminen, niin harrastus kuin yritystoimessa pitää rekisteröityä, perehtyä troneen lennättämiseen ja pääsääntöisesti suorittaa koe. Avoimessa kategoriassa toimin ei kuitenkaan vaadi eristä toimintalupaa. <tuh> Eli näe. Mut kokeillaan tota sitä testiä, tää on aika hyvä. Eli jotain sun pitää tietää sitä tronesta, kun sä lähdet lennättää. Zoomaa zoomataan tota vähän. Oletko ostanut tai ostamassa Tronen uutena ensimmäinen ensimmäistä 2024 jälkeen? No jollakin voi olla semmonenkin tilanne, jos olet ihan, ihan tuota noviisi ensimmäistä Tronia hankkimassa, niin sitten valitaan siihen kyllä. Mutta monellakin siellä on niitä Troneja yksi tai useampi hyllyssä, niin laitetaan sinne, että ei. Onko Trone varustettu C-merkinnällä? No mistä sen tietää? kiinalainen voi laittaa CE-merkintä tarran tai mitä vaan laitteisiin, mutta lähtökohtaisesti tarkoittaa sitä, että jos ei sulla nyt satu olla Mavic 3 esimerkiksi, ja siitä vielä semmoinen perusmalli peruskameralla, en ihan tarkkoja tyyppimerkintöjä nyt edes muista, onko se, ei se ole standard vai millä nimikkeellä se menee. Se on, taitaa olla ainoita laitteita, missä tällä hetkellä on se C-merkintä tai C1-merkintä. Eli jos se saattaa olla Mavic 3 tai sitten sitä isompi malli, vaikka lämpökamerallinen tai isommalla kameralla, missä on, mikä painaa yli 900 grammaa, niin siinä voisi olla sitten C2-merkintä. Mutta jos ei ole, niin semmoinen laitteen lähtökohtaisesti siinä ei ole C-merkintää. Eli valitaan sinne, että ei. No sitten. Onko drone varustettu kameralla tai muulla henkilötietojen tallennukseen kykyvällä anturilla? No näähän nyt on joka keksintö on käytännössä, niin kamerahan lisy vähintään on. Kyllä. Onko Trone Lelu, Leludirektiivin 2009 kautta 48, 48 EU mukainen lelu, lelu <lösh> Eli varmaankin alle 2,5 grammaa painava, missä ei ole mitään tuota kameraa tai sensoria, mikä keräisi dataa, niin... No ei se ei oikein ole semmonenkaan. Se on hyvä kysymys, mikä se lelu sitten on. No, painaako Trone alle 250 grammaa? Meillä on saa hyvä oletus, me laitetaan tähän kyllä, niin tämä vastailee meille, että saa lennättää. Eli joku mini 1, 2, 3, 4, niin niillä saa edelleen lennättää samaan tapaan kuin ennen vuodenvaihdettakin näin lähtökohtaisesti. Mutta kun meillä onkin nyt vaikka Airi, joka painaa sen 500 x grammaa tai Mavic 2 Pro, mikä painaa 850 grammaa, mitähän se painaa mutta siinä ei ole sitä C-merkintää, niin, niin, se painaa silloin yli 250 grammaa, niin katsotaan, mitä tämä saitti meille sanoo. Voit lennättää avoimessa kategoriassa A1 rekisteröidy Verkkoteoria kokeen suorittaminen on suositeltavaa. Voit lennättää yksi, yksittäisten ihmisten yli lennättävän ihmisjoukkueen päällä ei ole sallittua. Huomio UA, silmatilavyökkäät, muun ilmailukielto ja rajoitusvaara-alueet. Katso tarkemmat säännöt troneinfo.fi. No niin, eli nyt voisi päätellä, että jatkuu niin kuin, niin kuin ennenkin, koska me valittiin tonne kyllä. My fate. oli tarkoitus laittaa ei, eikä painaa trone alle 2,5 grammaa. Mutta kun me haluttiin tietää se Mavikki 2 tai vaikka Airi, kun se painaa yli 250 grammaa, niin mitä sitten? No Sitten kysytään, että painaako alle 25 kiloa. No kyllä, ei meillä niin jätti droneja on varmaan kovin monella. Voit lennättää avoimessa kategoriassa A3, rekisteröidy droneoperaattoriksi, suorita A1A3 verkkoteoriakoe. Voit lennättää vähintään 150 metrin etäisyydellä ihmisistä ja asutuksesta. Huomioi UAS-ilmatilaviehykkeet ja muut ilmaonkielto, rajoitus ja vaara-alueet. Eli. Airi, Mavic 2 Pro, Mavic 1, Pantomit 1, 2, 3, 4. Kaikki painaa sen yli 250 grammaa, niin niiden kohtalo on nyt tämä. Eli voidaan lennättää jo kategoriassa A3. Ja moni on ton A1, A3 tentin suorittanut. Se on se T verkkotentti, minkä voi suorittaa monta kertaa, jos haluaa. Että se menee läpi eikä maksa erikseensä. Mutta 150 metriä ihmisistä ja asutuksista koskee myös jotakin teollisuusalueita ja muita. Eli keskellä ei mitään. Eli lennokikentällä tai vastaavalla. Tai jossain järvellä. Menikö vaan harrastuspilalle? Mä en tiedä kuinka monta tuhatta esimerkiksi Mavikki 2 on. Suomessa, mutta tässä ryhmässä on muistaakseni joku 6500 jäsentä, jos jokaisella on yksi mavikki, niin sen perusteella niin toi yli 6000 noita mavikkeja pelkästään Suomessa. Siihen airi päälle ja sitten mulla ainakin on aika montakin dj kampetta ja muuta troneja, niin en osaa arvioida, mutta voisiko olla 20 000 tronia tai jotain, Suomessa, mikä, missä ei ole se hyväksyntää Eli niillä saa lennättää noilla kriteereillä, mutta vain siellä keskellä ei mitään, eli 150 metriä kaikesta. Eli ton, ton, ton A3-kategorian mukaisesti. No, sit häpen nyt kauppaan, eli ostamaan DJI Mini 1, 2, 3, 4, suosittelen kolmosta ja nelosta, ne on tosi hyviä laitteita. Maksaa ohjaimen kanssa ja kompopakettina toista tonnia, joo. Mutta laitetaan tuosta tuohon väliin vähän kuvaa, tämä Mini 3 Pro on kuva. Eli 30 asteen pakkasessa ja Tää on ihan ra raakaa käsittelmätön kuvaa tältä päivältä. Ihan hyvä laite tämmöisessä hyvässä valossa. Tietysti hämärissä pieni kenno on pieni kenno. Ja, ja. ei ehkä loista niin hyvin sitten, kuin isommalla kennolla oleva kampe, vaikka joku mavikki 2 tai sitten 3. No, spekuloidaan pikkusen vielä, mennään takaisinpäin tuota kyselyä. Eli saa heittää kysymyksiä monen välillä viilikkuisenta kännykkää, jos jollakin tulee jotakin, jotakin mieleen. Spekuloidaan vähän sitä asiaa niin, että mm, en ole ostanut uutenaista laitetta, eikä ole C-merkintää. Mm. Mitäs parametriä me täältä nyt muutettaisiin? Öö. Haetaan niin, että se on C-merkinnällä varustettu. Ja mikä C-merkiltä Tronessa on? Siellä on se C1. Onko Trone varustettu kameralla tai muulla henkilötyön tallennuksella kykenevällä anturilla? No kyllä. Eli tämä olisi nyt se Mavic 3 käytännössä. Niistä löytyy C1-merkintä, se perusmalli. Eli voi lennättää A1-kategoriassa, eli nyt ei tarvitse ollakaan siellä huitsin nevarassa, niin kuin siinä A3-sessa. Rekisteröityä pitää drone-operaattoriksi ja suorittaa verkkokoe. Voit lennättää yksittäisten ihmisten lähellä. Ylilennättämistä tulisi kuitenkin välttää. Sitten huomioida nämä ilmatulovyöhykkeet. Eli tämmöinen kampe olisi nyt validi edelleen, koska siinä on se C1-merkintä. No sitten kun se laite painaa yli 900 grammaa. No mitä sitten? No siihen on esimerkiksi Mavic 3T, eli lämpökameraversio tai sitten joku sine. Eli se massa menee yli 900 grammaa, niin se ei enää luokitukseltaansa käyttöön C1. Eli se oli C2 laite. Ja on, siellä on kamera, kyllä. Eli edelleen sillä saa lennättää. Voit lennättää avoimessa kategoriassa A2 ja A3 rekisteröinyt operaattoriksi. lennättäminen A2-kategoriassa suorita A1-A3-verkkoteoriakoe ja A2-lisäteoriakoe. Ja lennättäminen A3-kategoriassa suorita A1-A3-verkkoteoriakoe. Eli nyt kun tarttis laittaa sellainen sinekopteri, eli missä on vähän parempi, isompi kokoinen kenno, Mavic 3 tai vaikka se t lämpökamera versio se tarkoittaa sitä, että siinä pitää olla C2-hyväksyntä. Sitten kun siinä on se C2-hyväksyntä, niin sillä saa jatkaa pörräämistä, mutta pitää käydä suorittamassa tuo A2-tentti. Ja nyt kun mä äkkiä plärään tuota listaa, kun meillä on täällä muutama muutama oikein. Livenä seuraamassa, niin täällä on heti ainakin yksi, kaksi, ainakin kaksi kaveria on semmosia, jotka on käynyt suorittaa meillä ton A2-tentin, eli se on semmoinen valvottu tentti, ja sanoisin, että se ei ole välttämättä sen vaikeampi kuin ton A1, A3, siellä saattaa olla jotain vähän spesifimpiä kysymyksiä, öö, esimerkiksi turvaetäisyyksistä ja muista. Joo, Mavic 3, sinäkö menee C1-kategoriaa? Kiitoksia Jani Hannula tarkennuksesta. Varmasti näin, jos se menee alle 900 gramman, niin menee C1-luokkaan, eli sinemalli ei tarvitsisi sitten tuon tiedon perusteella A2-korttia. Mutta tosiaan se a 2 ei ole nyt mikään ihan mahdoton byrokratia, eli meillä esimerkiksi Edu Education tai sitten etelä opisto, niin molemmissa voi täällä etelä suorittaa tuon A2-tentin. Ja ilmoittautuu meikäläiselle tai menee noiden firmojen sivulta Ja Traficomin sivulla on myös linkki, linkki tai löytyy sivu, missä on noin kaikki operaattorit, jotka pystyvät tenttejä ottaa vastaan. Niin se on semmoinen yksi 15 minuuttia tai puoli tuntia, kun se rauhas, rauhas tekee tentin, niin sitten on tuo A2 voimassa. Meillä se maksaa ö, sedussa 55 euroa per yritys, eli siihen kannattaisi oikeasti opiskella sitten niin, että se menee kertalaakista lävitte. On joitakin kymmeniä niitä tehtyjä muutama on mennyt uusiksi. Eli, eli, eli arvaamalla ei selviä, mutta kun on opiskellut, niin pitäisi kyllä mennä ihan kivasti läpi. Semmoista. Laitaas tuota mini kolme kuvaa välillä. Ja Mavic 3 Pro on C2. Joo, eli onko se näin, että toi Mavic-maailmasta Mavic -maailmasta toi, otetaan tuota oikein auki. Mavic 3. Hetkinen. Toi sinemalli on... No. Mennään sinne oikein dj sivun kautta, niin saadaan virallista dataa. eikä tuolta noin dj sivulle ja täältä valitaan, valitaan malli. Ja mistä me nyt valitaan? Kamera drones. Ja sieltä Mavikki. No katsotaan tuosta nyt pieni silmäys, mitä malleja on, on nyt tähän asti julkistettu. Eli on Mavikki, Mini ja Minia, Avata, Inspire, Tiitse ja FPV ja sitten RC ohjaa. Itse harmittaa esimerkiksi toi Inspiren kohtalo, eli, eli sehän painaa noin 4 kg ja siinä ei ole C2-luokitusta eikä C1. Niin sillä on melkein hajota ajettu jo jo ennemminkin. Toki sitten on mahdollisuutta esimerkiksi tuota lennokikerhon touhien kautta semmoinen kuin SIL-16, niin mahdollistaisi kyllä sitten tuolla lennättämisen myös. Mutta toki täytyy sanoa, että toi Inspire 2 on niin vanhaa tek tekniikkaa, että, että kuvanlaadulta melkein voisi sanoa Mavic 2 ja hyvä ettei mini niin sillä pärjää, tai se on hirmu vakaa laite, niin pärjää kyllä. Eli ei ole pakko tommossa isolla mörköllä mennä minnekään kylille pöryyttelemään. Mutta me on tehty tuommoista monikameratuotantoa, niin siinä on sellainen sendense ohjaaja, missä on STI-lähtö, eli sieltä saa sitä ammattimaista kuvaa. PNC-liittimellä ulos sitä ohjaamista, niin sen takia toi Inspire olisi kauhean kiva. Ja tietysti toinen kaveri voi ajaa kameraa ja toinen sitten sitä, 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 sitä kopteria. No joo, sieltä löytynyt nyt Mavic 3 Pro, ja kun sieltä tuli faktaa, että tuota Mavic 3 Pro oli se hyväksytty, niin käydäänpäs tuota tarkistaas. Tarkistaas kertauksen vuoksi. Ei se tykännyt nyt mennä sinne. Mavic 3 Pro. Mm. Learn more. Miksi ei se mennyt sinne? Oli se siinä. Mä en vaan hoksannut rullata oikein. Eli siinä on kolme kameraa ja kaiken näköisiä hienoja ominaisuuksia, mutta tässä mainospuheissa ei nyt sitten C-luokituksesta puhuta yhtään mitään. Vaan näkyykö joku. Näkeekö joku jossain. Täällä ei markkinointimateriaalissa nyt ainakaan vielä tullut vastaan telekamera. Ö, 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 ö. Mutta näissä on sellainenkin tilanne, että näihin tuli jälkeenpäin postissa tarveja ja niitä sai aktivoida näitä laitteita, eli sai sitä se hyväksyntää jälkeenpäinkin. Mutta mulla nyt ei ainakaan iske silmään nopeasti, että varmasti täältä löytyisi white paper ja semmonen datasiitti. Vielä katsotaan tuota peksin kohdasta, sieltä löytyy vähän tarkemmin, Josko siellä se mainittu. Mulla oli sellainen mutu, että toi Pro menisi tosiaan yli, niin sinestä taisi ollakin puhetta. Eli Mavic Pro 958 grammaa ja Mavic Pro sinne 963 grammaa. Eli tämän perusteella kyllä sanoisin, että se on C2, eli Mavic 3 Pro on C2, siellä Jonikin sanoo. Ja sitten toi Sine, Mavic 3 Pro Sine, eli onko sitä olemassa pelkkä sinemaali sitten, mikä menee 900 gramman alle. No anyway, elikkä kun nämä on kohtuu kalliitakin, niin, niin, niin. Joo. Elikkä Mavic 3 Pro on tosiaan C2, mutta normaali Mavic 3 C1. No näin varmasti. Mutta anyway, kun lähtee tilaamaan tuollaista Parintonin kampetta, niin kannattaa nyt tarkistaa, että mitä sillä saa tehdä. Mutta lähtökohtaisesti toi dj alta toi kolmos niin... Ne nyt on semmosia validia, että niiden kanssa voi ajella sitten jatkossakin, ja varmasti hieno, hieno laitettu. Mutta sitten jos haluaa, että tavallaan se kamera ei ole niin se, se juttu, että tuota, se pitää olla mahottama hirveän kova, hyvä, että sillä tehdään leffaa, ja sanoisin, että maikkariakin tekee minillä. Eli jos nyt, nyt, olisi vähän tyhjiö, että on vaikka Mavikki 2 ja ei sillä oikein nyt tohdi enää pöörätä, ettei tule sanomista, kun siinä ei ole se hyväksyntää, niin mulla on kokemusta ää, mini, Mavic Ministä. Se on wifi kopteri ja pätkii, pätkii. Mä oon sen kerran ajanut torniin. Mä en ole koskaan törnäillyt koptereilla, mutta vähän sillä ihan, ihan vaan äkkiä kiersin torniin ja pätkäsin sen siihen, löytyy jostakin tuolta tupesta. Eli niin, se periaatteessa toimikin ihan hyvin, mutta sitten ei ole luotettu, eli se on wifi kopteri Mutta sitten Mini 2 on, on pari kolmekin, mulla on vedetty niillä live-juttuja, eli siihen pystyy parittamaan ton öö, pro ohjaimeen kun sanoisin, mikä tämä on tämä näytöllinen ohjaaja. Pro-nimellä pro se taitaa olla niin sieltä saa hormin pihalle, niin ollaan vedetty live-juttujakin tuotantoon. niin parikin tuollaista mini kakkosta, sitten on yksi tuollainen mini kolmone, ja öö, siinä oli sellainen kiva juttu, että tietenkään se kakkosen ohjaim, mikä kävi Mavikki kakkoseen ja mini kakkoseen, niin, niin se ei käy sitten enää mini kolmosen, eli siihen piti ostaa oma pro-ohjaimensa, missä saa sitten taas hormilla live pihalle kallista lystiä, se oli melkein tonni se ohjain tuohon päälle sitten. Jos haluaa liven pihalle mini kolmosta, niin näin. Ja sitten meillä on semmonen hankki, käykää tilaamassa tupe, siellä ei paljon kontenttia vielä, mutta myös Insta, siellä on EP Trone keskus niin meillä on sellainen EAKR-hanke. Hankemme päivätöissä, niin saan siellä touhuta. Troneen kanssa, niin me saatiin harjoituskopteriksi, meillä on kahdeksan kappaletta Mini 4 Proota, joista on nyt kuusi aktivoitu ja karet laitettu niihin ja niillä on nyt ennätelty jonkun verran. Ja kukaan ei ole vielä moittinut mitään eikä ollut mitään ongelmia niiden, niiden, kanssa, toki vasta noin kuukausi kaksi ekat lennot tehty, että silleen, mutta... Tuo poikkeaa kolmosta sillä tavalla, että jos sisällä vaikka elee, niin siinä on yläpuolellakin anturit yläpuolakin anturit, niin sille ei pysty sisälläkään törmäilemään niin periaatteessa. Läkää koskaan luottako noihin sensoreihin, mutta tuota, niin, niin, <coughs> joo. Siellä tuli kommentti, että ota live-lähetyksen teko joskus postaukseen. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen. Siitä voisi kyllä tosiaan tehdä pienen tutoriaalin. Siihen on monenmoisia työkaluja, kuinka näitä livejä voi tehdä. Tää voisi yhtä hyvin ajaa livenä YouTubeen, mutta nyt mä ajan tänne Mavikki-ryhmää ihan vain vähän testatekseni, että toimiiko tämä. Sitten kun tehdään live, niin pitäisi olla aina piuhalla tietysti katilla kiinni verkosakone, mutta mulla on nyt vain Wifillä. Mutta ei nyt kukaan ole moittinut, etteikö, etteikö, tämä nyt sitten toimisi. Mä laitan myös tallennuksen päälle, mulla on tällainen virekäistä sovellus, tähän on ollut aikoinaan maksanut tonnin, niin vastaava kuin OPS Studio. Niin, tällä pystyy heitellä kuvia ja videoita tuonne sekaan, niin semmoisella toteutuksella. No joo, menee vähän sivuraiteelle, mutta livet on kivoja. Ja siihen ympärille voidaan rakentaa sitten vaikka, vaikka mitä siihen liveen, niin siitä, siitä olisi kyllä tosiaan videon tynkää, kun se lähtisi, lähtisi, tekemään. Kiitoksia palautteesta, Jani Raja. Öö, no se näistä minikopterista suosittelen. Nyt on uusimpana laitteena ostin tuommoisen DJI FPV. Se oli Black Friday-tarjouksessa. Oikein hauska laite, mutta ei nyt mikään ihan törkeä vauhdikas. Mä ajattelin, että se menee ihan hullun kovaa. Toki täytyy sanoa, että mä en ole laittanut sitä täysin tuollaisen unlock-tilaan. Loponen tietää sanoa, kun, ketä oliko siellä kuulosalla FPV-miehiä. Siis onko se kun se ei ole attitilassa, niin onko se akro vai näitä vähän eri termejä. Niin, että kytkimestä sen saisi selälleenkin tuon laitteen, niin mä en ole vielä halunnut rikkoa sitä, vaikka mulla siinä kare onkin. Niin, niin. Se on ihan kiva laite toi DJI FPV ja helppo. Ja mä ostin sen oikeastaan sen takia, kun mulla oli vähän tarvetta noille laseille ja ohjaimelle. Eli ton sai sellaisella DJI ohjaimella ton paketin. Niin, niin. Mä en tuosta kapulasta tykkää, mä niin kuin periaatteessa vastustan tuommoista. Kai sillä voi hyvin lennättää, ei osaa, mutta hei, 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 hei. ei, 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 ei. Tässä ei ole tässä kuvaa sitä ohjainta, mutta. <coughs> mutta, mutta, se on semmonen harmaa pikku, pikku kapula, eli semmonen, ja nuo lasit ja toi FPV, niin oikein hyvä kompo. Mutta tästä tulee nyt sitten se sama, eli tämä menee tavallaan sinne, eikö se nyt A3-kategoria ollut, niin 150 metriä kaikesta, eli kun siinä ei ole sitä C-luokitusta, niin näille nyt sitten oikea asutuksesta voi ajella. Ja tuo on kohtuullisen painavaa, ettei sillä nyt kannata hölmöilläkään asutuksessa. Mutta sitten tuota, taas lennokikerholaisille, jos suorittaa tämmöisen sil 16 lisenssin, niin se on sitten mahdollista lennätellä tuommoisella vähän muuallakin. Tuosta avata sitä ei ole kokemusta, voisi olla ihan kiva. Joo, Tommonen Inspire 2, niin tämä on muuten Inspire 3 varmaan. Mutta Inspire, ainakin näyttää, että tässä on jotakin eroa. ei vähän eri näköinen kuin tuo Inspire 3. Tommonen on kanssa pakis, mutta sille ei ole paljon tullut ajeltua. No se ei noista roneista. Tuossa muutaman kerran mainittiin ton, ton Sil 16, sen, niin mä voisin siitä, siitä sanoa kans jonkun sana. Mutta käydään vielä tuolla Troneinfon sivulla kurkkaamassa. Eli tämä oli, tämä oli, aivan mainio tämä, mennään takaisin tuohon sivulle, aivan mainio tämä kysely. Eli tänne kyselle pääsee, kun ollaan Troneinfon ihan etusivulla. Niin täällä on heti ensimmäisenä selvitä, missä ja millä eriytyksellä voit lennättää troneasi. Niin nyt ei kukaan pääse sanomaan, että kun täällä lainsäädäntö on niin hankala ja vaikea. Tuonne kun osaan noihin muutamaan kysymykseen vastata, niin se kertoo, mitä se lennättäminen vaatii. Tässä on tehty mun mielestä oikeasti hyvää työtä Trafikomin toimesta. Toinen vaihtoehto olisi, jos näitä tietoja haluaisi lähteä selvittää, niin teille voitaisiin antaa tuommoinen linkki. Ja sieltä suomen kieleksi oikein käännetty. Siitä kuulkaa, rupeatte opiskelemaan. Mitä saa lennättää ja missä? En täällä ole paljonkaan sivuja. Näin. Se on se EASAn määräys, eli Traficomi ei ole tehnyt kiusalansa näitä määräyksiä, eikä Suomessa, vaan tämä on eurooppalainen EASAn määräys. Ja ne on löynyt siellä viisaat päät yhteen ja miettinyt, millä saa lennättää ja missä. Ja tämä on annettu 24. päivä toukokuuta 2019, mutta se, että me ollaan saatu vähän jatkoaikaa, niin niin se johtuu vaan siitä, että esimerkiksi näitä C-luokitettuja laitteita, niin niitä ei ole edes kaupasta ollut saatavillakaan. Niin onneksi on saatu vähän harmon aikaa, ettei ole mennyt kaikki maavikit roskikseen. Öö. Joo, siis tarkoitin, että live-lentoa tähän taustalle, niin joo, eli periaatteessa livelento tarvitsee, että saata striimiin livenä, niin näissä on joissain ohjaamissa on ollut, ollut tuota, kännykän apeilla on saanut liveä lähetettyä suoraakin, mutta ne on enemmän tai vähemmän köppääsiä niin sanotusti. Mutta, mutta, Käytännössä on semmoinen ohjaaja, mistä saa HDMIlla tai ST-llä semmoinen PNC-liitin kuvaa ulos, niin se vaan tietokoneen kaapparikorttiin, niin se livehän on siinä ja OBS Studio tai vastaava meillä sitten tulille sitä striimiä, eli se näkyy sillä yhtenä kamerana. Tietysti kun me tehdään sitten jotakin live-tapahtumia, niin meillä on useampi kamera, eli siellä meillä on videomikseri, minne tuodaan se kuva sitten joko valokuidulla tai koksikaapeilla tai langattomilla lähettimillä tai jollakin muulla, niin siinä olisi kyllä joku lähtis jos olisi kesällä iso, joku tapahtuma, niin siinä olisi jollekin dokumentoimista, kuinka se setti pystyy pystyyn kokonaisuudessaansa. Meillä oli ihan kivoja kisoja tuossa viime kesänä, mitä touhuttiin. Mutta joo, noista C-luokituksista, eli niitä on nyt neljää C-luokitusta, Eli C0 ja C1 on tarkoitettu avoimessa kategoriassa A1 lennättämiseen. Eli käytännössä noi minit menee kaikki tuohon C0-luokkaan. Tämä on hyvä kysymys, niin se ei lue sitä C0. Mutta mä, nyt, mä oon ymmärtänyt niin, että se on C0-luokan laite, koska se kulkee alle 19 metriä sekunnissa ja se painaa alle 2,5 grammaa, niin se on C0-luokan laite sillä saa aheilla sitten sen mukaan kuin mitä tuossa A1-kategoriassa sanotaan. Sitten kun se laite painaa se yli 900 grammaa, niin mennään C2-luokitukseen ja se vaatii sen ajokortin, eli se Mavic 3 Pro, vaikka kuinka me sitä äsken tuolla plärättiin, eli kun se laite painaa yli 900 grammaa, joku sinne versio taisi löytyä, että painoi olla 900 grammaa, mutta sitten esimerkiksi T, eli lämpökamerallinen, niin painaa yli 900 grammaa. Eli se vaatii sitten sen tosiaan sen A2-ajokortin, eli valvotun tentin, ja saa olla vaikka meikäläiseen yhteydessä, niin jos toi A1, A3 on suoritettu, niin saadaan toi A2 teille kyllä ihan näppärästi suoritettua. Sitten C2, C3, C4, on siellä avoimessa A3-kategoriassa lennättämiseen, eli tuota, sitten ollaan vähän siellä kauempana, ei mitään, kun ne on vähän isompia, raskaampia laitteita, niin niille ei sitten saa sinne ihmisten ilmoille mennä. C5, C6 luokitiskin on olemassa, mutta ne on sitten toimintaluvallinen maksulliseen toimintaan. Mutta sen painoavan laitteenkin vaikka, vaikka, nyt vanhan Mamikki kakkosen niin periaatteessa sille voi, voi saada jatkoaikaa semmoisella konstilla, kun ei ollakaan täällä avoimessa kategoriassa, vaan mennään erityiseen kategoriaan. Eikä jos täällä on nyt joku ammattilainen, kattelee tätä ja miettii, että mitäs kun mulla on nyt laite, missä ei ole C-luokitusta, niin Tämä on oikein erinomaisen mielenkiintoinen ympäristö, eli, eli nyt joutuu sitten oikeasti tehdä vähän, vähän byrokratiaa, eli kertoa yrityksestä, mihin se yritys sitä Ronea käyttää ja kuinka sillä on tarkoitus toimia, paljonko se painaa, kuinka kovaa se menee. Kaiken näköstä tietoa ja sitten tuolla on Olli, jolla ainakin on kovasti vääntää, vääntää tämän asian kanssa, Eli siellä on pari tapaa lähteä sitä lupaa hakemaan, tuollainen PDR perustuva toimilupa tai sitten semmoinen sora riskiarviointi. PDR on vähän valmiita malleja, Excel-taulukoita, mistä voi koittaa valita, että mikä olisi se meille sopiva malli. Sora tehdään kai enemmänkin tyhjästä niin sanotusti. Ja sitten on tämmöisiä vakioskenaarioita, mihin pitäisi oikein vähän tutustua tutustua, että olisiko tämä nyt semmoinen kevyt malli saada. Eli erityisen kategoriassa on mahdollista toimia myös EASAN julkaisemassa vakioskenaarion STS Standard Skenaario mukaisesti. UAS-toimijat voivat tehdä niiden mukaisia ilmoituksia vasta ensimmäinen ensimmäistä 2024. Ja nyt on saanut jo neljä päivää tehdä niitä ilmoituksia. Tähän pitäisi vähän, vähän oikein paneutua, että voisiko tällä saada nyt sitten jollekin laitteelle jatkoaikaa tai mahdollistaisiko jotakin asioita noille laitteille, missä ei ole C-luokituksia. Mutta näissä lähtökohtaisesti saattaa joutua vähän laskeskelemaan massoja noille laitteille. Mitä ne painaa, kuinka kovaa ne menee ja kuinka kova vahingon ne voisi aiheuttaa maariskin, eli törmätessään maahan johonkin tai muun ilmaalun kanssa. Mietitään niitä pahimpia skenaarioita, että mitä sitten, jos mutta tämä on tosi hyvä sivusto, täältä löytyy kaikkia. Mutta avoin kategoria lähtisi, se ei oikeasti ole mitään isoja tarpeita saada isommalla laitteella tai ylikalleita laitteita, missä ei ole se hyväksyntää niin toimia, niin tämä avoimen kategorian kautta pääsee aika mukavasti liikenteeseen. Heräisikö tästä joku kysymys vielä? mä voisin tässä kohtaa tuota pätkästä tämän klipin ja mä heitän tämän YouTube, eli tuonne käydä YouTube-kanavalle, jos joku haluaa jälkeenpäin katella, että mitä tässä höpisti oliko tässä mitään asiaa ja kommentoida, niin mä laitan tähän kohtaan tallenteen poikki ja kiittää ja kuittaa kaikkia katselijoita ja tilakkaa kanava näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Eli mini kolme lentää miinus 30 asteen pakkasella. more